Eli Biotehdas Oy on kotimainen yritys, yksityisessä omistuksessa ollaan, ja meidän ydintoiminta on se, että me tarjotaan kestävää jätehuoltopalvelua biohajoavan jätteen tuottajille, kunnille ja teollisuudelle ja yksityisille toimijoille. Ja sitten me tuotetaan siitä jätteestä bioenergiaa, biokaasua, joka sitten jalostetaan eteenpäin eri polttoaineiksi, ja sen lisäksi me sitten kierrätetään myöskin ravinteet, jotka sen biojätteen mukana tulee tänne meidän laitoksille, eli biotehtaisiin, jossa sitten tämä tuotanto tapahtuu. Ja meidän yritys on lähtenyt tuolta Huittisten Vampulasta liikkeelle tavallaan, että siellä on meidän ensimmäinen biotehdas, joka on 2010 vuonna aloittanut toimintansa siellä Huittisissa. Ja meidän toiminta on vahvasti nyt kasvussa ja laajenemassa, ja käytännössä monistetaan meidän hyväksi havaittua laitoskonseptia ja rakennetaan uusia biotehtaita nyt sitten Suomeen. Eli tällä hetkellä me ollaan valtakunnallinen toimija, ja meidän biotehtaat on Kuopiossa, täällä Honkajoella, ja Oulussa on rakenteilla laitos. Ja sitten tietysti tämä Huittisten laitos, joka sitten ensimmäisenä on toimintansa käynnistänyt. Ja tavoite meillä on tällä hetkellä rakentaa 5-7 laitoksen verkosto. Ja Honkajoen biotehdas on vastikään käynnistänyt toimintaansa, eli viime vuoden keväällä on aloitettu tämä rakennustyömaa, ja nyt sitten jo tuossa pari kuukautta sitten niin on käynnistetty tällä laitoksella jätteen vastaanotto. Eli meillä tällä hetkellä niin Honkajoki Oy, jonka naapurissa tässä sijaitaan, niin toimittaa meille puhdistamolietettä käsittelyyn. Ja sitten meillä on merkittävä määrä kunnallisia ja yksityisiä asiakkaita. Vielä ollaan ylösajovaiheessa, eli hiljalleen tämä toiminta täällä käynnistyy ja lisääntyy. Ja biokaasua tuotetaan tällä hetkellä pieniä määriä, ja se toimitetaan tuonne Vatajankosken sähkölle heidän investoimaan moottorivoimalaitokseen, jossa sitten tästä meidän jätteestä tuotetusta biokaasusta tuotetaan sitten sähköä ja prosessilämpöä tähän Kirkkokallion teollisuusalueelle. Ja tämä yhteistyö on tosiaan jo käynnistynyt, mutta ollaan laitosten ylösajovaiheessa. Ja tuossa ensi vuoden alkupuolella sitten toiminta alkaa vakiintumaan ja päästään sinne korkeampiin käyttöasteisiin. Me pystytään käsittelemään 60 000 tonnia vuositasolla erilaista biohajoavaa jätemateriaalia. Se on käytännössä ihan kotitalouksista keräiltävää biojätettä, teollisuudesta syntyvää biojätettä, erilaisia biohajoavia sivuvirtoja, muun muassa elintarviketeollisuudesta ja teurastamoilta. Ja se on kauppojen ja ravintoloiden biojätteitä, mitä tällä hetkellä entistä tehokkaammin pyritään erilliskeräämään ja saamaan kierrätyksen piiriin. Näistä biojätevirroista me tuotetaan semmoinen 3,5 megawatin teholla sitä biokaasuenergiaa. Vastaa semmoista 1500 omakotitaloa sellaista sähkön tuotantokapasiteettia. Eli käytännössä paikallisesti merkittävä sähkön tuottaja, mutta oleellista on se, että mistä se sähkö on peräisin, eli käytännössä jätteestä, mitä aikaisemmin ei ole pystytty hyödyntämään, vaan se on päätynyt kompostointiin tai jopa kaatopaikoille, ja se hyödyntäminen on ollut erittäin alhaista tai alhaisella asteella. Eli vielä ollaan tässä käyttöönottovaiheessa, ja tuossa ensi keväällä voisi luvata, että päästään sitten järjestämään virallisia laitosten vihkiäisiä ja varmaan myöskin sitten avoimia ovia tänne kiinnostuneille sidosryhmille, niin varmasti tuolla ensi kevään puolella. Eli käytännössähän tällä hetkellä vasta niin kuin Suomessakin kehittyy tämä infra, että miten järkevästi ja kestävällä tavalla biojätteet on hyvä käsitellä. Ja me ollaan nyt mukana tässä näissä talkoissa ja tehdään merkittävää valtakunnallista verkostoa Suomeen. Ja käytännössä myöskin lainsäädäntö ohjaa jatkossa biojätteen ensinnäkin erilliskeräämään tarkemmin sen biohajoavan jätteen syntypaikoillaan, ja sitten ohjaa enemmän tällaisiin prosesseihin, jotka sitten pystyy ottamaan ne ravinteet talteen ja kierrättämään tuonne lannoitekäyttöön ja myöskin sitten saamaan järkevästi energian talteen. Et oma tavoite on tosiaan, että me Suomessa pystytään olemaan merkittävä toimija ja valtakunnallisesti tarjoamaan tämä palvelu sitten jätteen tuottajille. Ja
lisäämään merkittävästi biokaasun tuotantoa Suomessa. Et siinähän me ollaan aika jälkijunassa. Ja totta kai sitten tässä, kun omaa konseptia Suomessa monistetaan, niin tavoitehan on se, että meidän teknologiapartneri, eli Valtrek Oy, vie tätä samaa teknologiaa ja omaa konseptia sitten tuonne kansainvälisille markkinoille.